Tällä videolla aiheena Travemünden Karavan parkit, jättimäinen ja kiehtova hiekkamaailma, viihtyisä satama ja pitkät hiekkarannat sekä tietenkin Finnlinesin uudet laivat. Ei kannata ohittaa Travemündeä, sillä täällä viihtyy todella hienosti. Me ollaan ehkä mainittu aikaisemmallakin videolla Saksan heikoista teistä ja taas meinaa kaapit tippua auton seiniltä. Tässäkin 80 on aivan liian suuri nopeus ja täytyy puikata toiselle kaistalle. Me ei oikein keksitty sopivaa välipysähdyspaikkaa, niin hurautettiin suoraan Traveen. Siinä tuli 500 kilsaa yhdelle päivälle. Sunnuntaina ei liikenteessä ollut rekkoja, mutta siitä huolimatta liikenne sakkasi välillä. Tunnistatko sen tunteen, kun loma on loppusuoralla, Travemünden satama häämöttää, mutta laivan lähtö on vielä useampi tunti aikaa. Yleensä silloin vain kulutetaan aikaa ja istutaan autossa. Entä jos saavutkin kulmille jo vuorokautta ennen laivan lähtöä ja teet odottelusta osan lomaa? Sen sijaan, että kuluttaisit aikaa satamassa, voit ihastella muun muassa huippuhyvien hiekkaveistosten maailmaa. Se on reissulle hieno päätös ennen kuin Itämeri kutsuu takaisin kotiin päin. Me ajetaan tässä Kovitsbergin matkaparkkiin. Tämä on erittäin rauhallinen ja luonnonläheinen alue, josta on lyhyt matka Itämeren rantaan. Täällä on noin 150 paikkaa, sähkötolpat ja kemiallisen WC:n tyhjennys- ja vesipiste. Tervetuloa Travemündeen. Monelle tämä on vain läpikulkupaikka, mutta se on jättimäinen virhe. Travemünde nimittäin tarjoaa täydellisen rennon stopin lomalla. Leiriintymisen jälkeen mikään ei virkistä niin paljon kuin pyöräily tai kävely rantapulevardilla. Travemünden hiekkaranta on kilometrin pituinen, jota reunustavat toinen toistaan idyllisemmät historialliset rantatalot. Täällä voi istahtaa johonkin sataman viihtyistä kuppiloista ja tilata kupin kuumaa ja palan saksalaista juustokakkua. Ja vain katsoa, kun suuret laivat lipuvat ohi. Siinä istuessa huomaa, miten loma jatkuu vielä hetken. Tässä näet aivan satamassa olevan matkaparkin. Jos kaipaat matkaparkkia parempaa varustelua, kuten suihkuja, vessoja ja saunaa, Camping Ivendorf on teidän paikka. Se sijaitsee noin 3 kilometriä satamasta. Tämä taas on Kalasataman matkaparkki. Se on aivan kävelymatkan päässä hiekkaveistosnäyttelystä, Kalasatamasta ja rannalta. Noin 49 paikkaa, maksullinen sähkö sekä veden täyttö ja tyhjennys. Ei omia vessoja tai suihkuja. Hinta noin 8-12 € sesongista riippuen.
Traavesta löytyy myös Prival-matkaparkki Traavejoen toiselta puolelta, aivan hiekkadyynien ja leveän hiekkarannan vierestä. Siellä on noin 30 paikkaa, sähkö, vesi ja tyhjennyksineen. Se on avoinna sesonkiluonteisesti. Jos kaipaat jotain todella ainutlaatuista ja visuaalisesti päräyttävää, kävele Travemünden hiekkaveistosnäyttelyyn. Täällä ei ole mitään lasten hiekkalaatikkoleikkejä, vaan maailman parhaat taiteilijat luovat aivan käsittämättömän yksityiskohtaisia, jättimäisiä taideteoksia pelkästään hiekasta ja vedestä. Tämä on nähtävyys, joka saa hieraisemaan silmiä, ja tämä sopii täydellisesti aikuisille kuin lapsillekin. Teema vaihtuu joka ikinen vuosi. Nyt kuvissa on sirkusteema ja 26 kesälle tulee teemaksi aikamatka. Tiesithän, että Finnlinesille tulee vuoden 2028-2029 aikana täysin 3 uutta Hansa Superstar-luokan laivaa, jotka mullistavat Helsinki-Travemünden välisen merireitin. Matkustajamäärä tuplaantuu, enemmän hyttejä ja uusia hyttiluokkia, 7 ravintolaa ja baaria, vihreää metanolia moottoreihin, ja laivojen koko kasvaa 21 metriä nykyisestä. Kiitos kun katsoit tänne saakka. Nähdään piakkoin.